Seuraavaksi teille lapsosille pientä varoituksen sanaa. Mitä? Ei kun pikkujakosaa! Kun muku, ei kun lapsonen siellä soittelee. Poliisita yrittää nyt tajuta, että tässä yritetään tehdä lastenohjelmaa. Te ei häiritse meitä. Mutta nyt kun tuli puhetta, meillä on tuo mummeli täällä panttivankina. No me tehdään nyt tää ohjelma loppuun ja saadaan syytesuoja ja mumma pysyy hengissä. Joo, kiitos, hei! Joo. Yrittääks ne kuumottaa meitä? No, hoidetaan homma loppuun ja jatketaan. Terve! Minä olen Pennywise. Moro! Mä olen Pinhead! Hei, mitä tuolla on? Tuolla se nyt on. Pirun sateenkaarilaakson nössöt. Tässäkö se lasten asennekasvatus on? Ponit ja nallet kirmailemassa ja halailemassa. Katso nyt tuotakin. Napataan yksi noista tynnyistä! Ja opetetaan se leikkimään oikeita leikkejä! Moi Nalle! Hyvää päivää. Hyvää päivää. Miksi noin synkkä ilme näin? Onko herroilla kaikki hyvin? Varmaan halusitte jotain, kun minut tänne vartavasten kutsuitte. Kyllä. Kärsimyksen enkeli tässä pitää sinun nyt kovakouraisesti kiinni. Onko tämä joku leikki? Herra Pennywise, olkaa hyvä ja aloittakaa leikki. Meillä on ikuisuusaikaa tutustua lihaanne. Sori, mä vähän ennustuin. Joo, anteeksi kauheasti tosta äskeisestä, kun vähän päästiin innostumaan. Mutta nyt seuraavaksi tulisi varoituksen sanaa heikoista jäistä. Varokaa heikkoa jäätä. Ja nyt olisi postihetken aika. Näitä me ei ole kyllä maksamassa. Ja tämän piirustuksen meille on lähettänyt Jorma 50V. Vallan mainio piirustus. Kiitos Jormalle sinne loojalle. Ipe, keneltä se kirje on? Tässä lukee, että Niko 4V Lohja. Hei! Olen seurannut ohjelmaanne jo 4 vuotta ja ohjelman taso on noussut huimasti näiden 5 minuutin aikana. Sykkeeseeni vaikuttanut musiikkiterapia vaikutti negatiivisesti seksuaaliseen kehitykseeni. Olen iloinen, että siitä ohjelman numeroa ei ole enää olemassakaan. Olisiko se sitten nukkumaton unilauluaika? Eiköhän se ole. No niin, ja sitten kaikki mukulat sieltä nukkumaan. No niin, ja tällainen pikkukakkonen meillä on tällä kertaa. Moi moi! Hei hei!